aloitusvoitto. Siitä tulee Nurmen maali ja paikka, ja se on aivan jäätävä laukaus. Markus Nurmi laukoo oikeasta laidasta. Tuo itse kiekon sisään ja näin TPS 3-1 on. Laataa kova syötä laitaan. Nurmi lähtee laukomoon! Ja liruttaa jäitä pitkin 5-1. Tämä on alkaa olla Turussa viimeistään kyllä tällä paketissa. Markus Nurmi, illan toinen maali. Ikävä jäitä pitkin tuleva laukaus, kun ei ole syöttösuuntaa. Virta, Nurmi on mukana hyökkäyksessä. Virta kääntää! Ja Markus Nurmi painaa luukulta TPS:n 3-1 johtoon. Komeasti kääntyy hyökkäys. Keskialueella TPS antaa vahvan paineen. Ja Patrik Virta alustaa maalin, jonka iskee verkkoon Markus Nurmi. Kauden kolmas maali, 7 tehopistettä. Pelaa eteenpäin. Nurmi. Petrus Palmo on mukana hyökkäyksessä. Nurmi laukoo! Ja minkä rannelaukauksen kaapaisee sieltä Markus Nurmi. Numerot tasan 1-1. 16.58 pelattu ottelun avauserää. Ja Markus Nurmi päästää sellaisen laukauksen, että Juvosella ei ole mitään sanottavaa tähän. 1-1. Koivisto on se kimpussa ja Palmo pääsee kiekkoina, löytää Nurmen vierestä. Nurmi ajaa keskustaan, hakee Kudin ja laittaa kiekon sisään. Markus Nurmi huudattaa turkulaisyleisöä, kun toista erää pelattu 1 minuutti ja 1-1 lukemat taululla. Riska, Virta. Tulee Virta hyvin maalin eteen. Tässä on paikka tasoittaa ja sieltä se tulee. Virta hakee kiekon ja pistää sen Nurmelle, joka laukoo näyttävästi kiekon ohi Järvisen. TPS tulee tasoihin. Vielä iskee TPS. 30 sekuntia erää jäljellä, kun Markus Nurmi saa kiekon. Palmu. Jolla on keskelle Ekkiskol Jusson. Ja siitä tulee Andres Bernardi tarjonta, mutta irto kiekko maaliin. TPS kaventaa. Maalintekijänä Markus Nurmi. 25 sekuntia jää ottelun avauserää jäljelle, kun kiekko tulee vielä siitä maalivahti Bernardin suojuksista pelattavaksi. Ja tämä lukee Markus Nurmi ja kaventaa. 2-1. Kauden 8. maali taululle. Tässä vielä tilanne, ja kyllä tämä Filppulan kenttä on toistaiseksi avauserässä ollut ehdottomasti parhaimmistoa TPS. Kova painaa perään, Pikkaren saa riistettyä, kiekko pelaa siihen. Hyvää paikkaa Markus Nurmelle. Ei pääse Nurmi lakaisemaan. Erinomainen syöttö Ekeskolt Jussolta. Pikkarainen nyt menee rystykäytöksi. Pieneksi menee ja kiekko on maalissa. Kiekko on maalissa, kun avauserä on pelaamatta. 2.53 ja TPS onnistuu lopulta videotarkistuksen jälkeen. Markus Nurmi, 19-vuotias. TPS on oma kasvatti, tekee siitä. Sitten Manelius on vaikeuksissa ja menettää TPS karvaa, pelaa viivaan ja siitä lähtee reunasen laukaus ja Nurmi on maalin edustalla ja pistää mailan väliin. TPS tasoittaa 2-2. 1-0-5 pelattu ottelun toista erää ja TPS tulee rinnalle. Toimita kiekkoa maalille ja niin edespäin ja niin edespäin. Se toimii tässä. Ja se on puolustaja Tarmo Reunanen, joka pistää kiekon maalille ja siellä on erinomaisesti Markus Nurmi. Nurmi kiertää siellä Ilves maalia, pelaa siihen keskelle ja kyllä käsittämättömän vapaana on Teemu Väyrynen, joka napauttaa peli 5-2. Tämä on kyllä Ilveksen perisynti, tämä oman pään pelaaminen, aivan käsittämättömän paljon on maalin edessä. Siinä kaikkein parhaimmassa maalintekosektorissa tilaa. Sieltä löytyy Rantakari. Nurmi paineista. Rantakari punnertaa hyvin ja saa kiekkoa eteenpäin, mutta Nurmi on paikalla. Nyt tulee Virtasen laukaus ja se epäonnistuu, mutta se tuottaa maalin. Ilkka Pikkarainen. Sitten eteenpäin syöttö keskustaan ja näin lähtee Nurmi vauhtiin. Palmu, Virta, Virran paikka ja Virta huudattaa kotiyleisöä ajassa. 7-0-8, TPS 1-0. Laukausen menee maalille asti, nyt Vaakanaiselle vastapalloon Tintti, menee kuitenkin ohi maalin, vähän menaa Vaakaan, sitten taustalta on Väyrynen menossa, Teemu Väyrynen yksin läpi, Väyrynen maali! Teemu Väyrynen
kirmaisee! Kirmaisee Saipa pelaajilta karkuun! Kalapudas seuraavana hakemassa ratkaisua. Ei onnistua TPS:lle ylivoima hyökkäys. Pinkkarainen Nurmi mukana. Pinkkarainen kääntää Nurmen paikkaan. Järvinen pystyy torjumaan ja kiekko edelleen pelattavissa. Ja lopulta Hovorosnen näkee parhaaksi. Että antaa kiekon Järviselle. Ja tässä on hyvä paikka TPS:llä lyödä lukemiksi 3-1, mutta Mika Järvinen on toista mieltä asiasta. Kiekko päätyy näin, Riikola. Taklaa siinä Nurmea, Nurmi kuitenkin pysyy edelleen kiekossa. Hyvä syöttö ja sitten lähtee hyvät veivit vielä, mutta Kähkönenä pystyy torjumaan ja kasa on valmiina maalin edustalla. Todella hyvin pelaa Markus Nurmi. Kuulemassa. Pystyy suojaamaan kiekkoa ja tästä vielä tulee tuo syöttö ja sen jälkeen Pikkarainen seisovilta jaloilta lähtee uittelemaan lukkopuolustusta.